hello, I am Tomato Man. Syön tällä hetkellä tomato ja pelaan CS. Mitä tässä pitäisi pelata, kun syön tomaattia? No niin, elikkä olen skipidi eku. Ja niin, mulla oli se Jartsu-kanava, mutta mä en saanut sitä takaisin. Niin. Nyt on paljon Sigmampi kuva ja paljon Sigmampi nimi. Mistä mä sain Dusti? Mä mun puhelin heti kun mä tuun per. Metal. Miesleipä. No eikö sä oo aika mies jo? Tääkin johto on tässä eessä. PC:llä Counter Strike, millä serkkari muulla? Mistä ei ottanut tota? No niin, nyt se otti AK-47. Joku oli tää siellä yksin. Häh? Ei. Mun touchi on nollilla. Mä en oo pelannut 5 kuukauteen. Iskä pölli mun tietokoneesta ton tuulettimen, kun sen kone meinas räjähtää, kun se meni rikki. Brat nyt. Pitää varmaan taas pelaa 5 vuotta, niin oppii pelaamaan. Chill. Olen ihan skipidi boy. Joku tekee silleen, kun joku tiimi on voitolla, niin ne vaan vaihtaa puolen silleen skipidisti. Olen reilu. Mä teen huomenna. Niin. Et sä ne aamulla? Kun mä pääsen koulusta. Ei. Kun mä tarkoitan niinku tän päivänä. Mä teen ehkä ne tänään. Kyllä mä tarkoitan. Kuka sinä olet? Minä olen Metal Ruisleita. Menkää tilaamaan minun kanavani. Ja myös Twitchissä. Ja jonnetkaa mun Discord-serveriin. We are going to win. Mä en tiedä, oliko tää mykistyksellä. Nyt pitää opetella määrittelemään Aba. Сейчас бомбу на А. 3 человека на... Вообще, Б. We dropped the bomb. Okay. Strike.
Ai kaikki kattoo tätä. Tuossa mietit, miksi tää olisi joku liite. Suttukaa ja mä hyppään kohta ikkunasta, koska tää jätkä ei voi kuolla. Siellä on vastuttaja sun pyllyssä, eikö sä nähnyt? Joo, jes. Aika hyvä. Pitää varmaan pelata 30 kuukautta, että oppisi pelaamaan. Nyt